Enkelit kiinnostavat kovasti tänä päivänä suomalaisia ja erityisesti naisia. Enkeliuskossa yhdistyvät perinteinen luterilainen suojelusenkelin hahmo ja muutama uudempi ilmiö. Ja näitä uudempia ilmiöitä ovat esimerkiksi usko jälleensyntymään ja enkelihoidot. Lisäksi monelle naiselle enkelit ovat hyvin läheisiä hahmoja ja he kutsuvatkin näitä nimeltä. Uskontotieteen näkökulmasta enkeliusko on esimerkki oman aikamme kansanomaisesta uskonnollisuudesta. Ja kansanomaisessa uskonnollisuudessa on aivan luontevaa yhdistellä keskenään aivan erilaisiakin asioita. Esimerkiksi niin, että kaupallisuus, viihde ja uskonto mahtuvat samaan pakettiin eivätkä sulje pois toisiaan. No, enkeliusko kiinnostaa myös ulkopuolisia tahoja. Maalliset mediat, samaten kuin evankelis-luterilaisen kirkon tahotkin ovat kommentoineet joskus aika kriittisestikin tätä naisten suosimaa uskontoa. Ja tämä kommentointi sitten kiinnostaa uskontotiedettä. Näistä kommenteista nimittäin on nähtävissä eri tavoin se, miten helposti lähdemme arvottamaan meille outoa ja instituutioiden ulkopuolista uskontoa.